Brawly-video. Tänään mä pelaan Brawlya. Siitä on pitkä aika, kun mä pelasin viimeksi Brawlya-videossa. Niin Jontta tulee pelaa kans mukaan. Tilaa mun kanavaa. Niin. Jonttu YK. Spermapukki YKK. Mä teen yli puolen tunnin. Sä tunnaa sen dropin. Ui juma. Tässä videossa mä vaan menen dropin. Ilmaista satuneista rahia. Niin on, droppeja. Mulla on mikrofoni koko ajan päällä. Mythic! Jonttu on vaan eeppinen droppi, Jonttu sai. Harvinaiseen. Tuleeko sä harvinaiseen? Jonttu sai hyvää. Vielä Niin, me pelataan Jontun kanssa. Nyt meidän pitää vaan ottaa Jonttu, kun se vaan droppaa. Kun se ei oo pelannut, mä oon pelannut, mutta mä en oo tehnyt videoita siitä. Mä en tiedä, miksi mä en oo tehnyt vuoteen en oo tehnyt videoita, paitsi äsken tein vasta Swordsin. Ja on poistu. Tuut sä uusiksi? No katoo. Se on, joo. Jonttu tulee uusiksi. Meidän pitää siis ottaa sitä 5 miljoonaa tuntia. 5 miljoonaa tuntia myöhemmin. Näin pärkänä mun silmä. Mitä sä kiroilet? No ei mua, että mun videossa saa kipailla. Voi Ei kun ei saa siis. Sä et saa kirjoilla, mutta mä saan mun videoissa. Spermapokin bitti. Onks toi Elgo? Jonttu sai Pokolle hyppyä. Pokolle! Obey the rules! Playtime's over, kids. Time to start the show! Get 'em, jabbers! Follow my lead! Suckers. Mennään pelaa Jontun kään. Intergalactic Smackdown! No niin. Mulla on siksi eri käyttäjä, koska mun käyttäjä poistui.
En antanut sitä aurakäyttäjää. Sitten se oli mun eka käyttäjä koko... Siinä mun ekalla videolla. Ei, enää valmiiksi. Yeah boy. Minkä mä otan? Otanko en ota. Mä otan vaikka Cordeliusen. Siis pelaa kuin 2 peliä. Miksi? Sattuu kurkkuun niin paljon. Tästä tulee mun ensimmäinen tunnin kestävä video. Jos tulee hihihi. Mullahan on 1 melkein tunti. No mä voisin... Siinä mä pelasin heidän kanssa Fortnite. Fortti-video tulee ehkä tänään tai huomenna. No Tai... meidän kuvassa tänään. Häh? Just tänään voi olla. Okay. Miten sä pystyt pelaamaan Forttiin? Jos et tätä pysty. No siinä ei tarvii huutaa ja kun... Oh no! Oh no! 1 pokaali miinustus. Mä teen tästä ehkä aika hyvän tai semmosen videon. Miten pystyy kovata Fortti-videoa? Mä en pysty, kun mulla ei sitä telinettä. Minä on tässä lainna. Hää? 1 peli vielä, niin mä pelaan niin. Tästä tulee vähän pitempi, kun se on mun 1 eka video. 4 minuuttia kesti valassa. Niin, kun meikä oli nubi. Nyt voit sanoa. Ja me yhdellä ilmoilla siinä videossa. Yhdellä ilmoilla, Niin, meidän yhdellä. Niin, meidän Henno. Meidän serkku ilmoilla. Niin. Meidän Henno. Henno. Ei vaan. Sillä meni vähän hermo viime pelissa. Mun on pärkälä. Uijuma mikä tappoo. Uijumas vaikka ei. Mene karkuun. No. No can't me fatta näin. Otanko? Take a chill pill. I won't like your next code. Ja mäkin ehkä lopetan. Ja 9 minuuttia kestävä video. Onko tämä hyvä saldo? Ei. Minä ehkä pelaan vielä 1 ottelun. Mä editoin tässä. Joten no mä pelaan 1 ottelun vielä. Ja yksin pelin kanssa. Ei, mutta sillä mulla on 9 voittoputki. Ja mä närrähin on kirkkoa. Ai ehkä. Mortiskin ei saatu tuolta raputeksi. Mennään Edgarilla. Jep. Can't believe I have to do this. It's lagging. Wow, you are so awesome. This is so lame. Leave me alone. Back on the grind.